Kirkas strategia on toimitusjohtajan kunnia-asia. Hänelle on tosi innostavaa nähdä ihmisten omistautuminen, kun yhteisesti työstetty strategia yhtäkkiä kiteytyy kaikkien silmien edessä. Strategy One Pager on syntynyt. Suuri määrä näkemyksiä on kerätty sekä koko henkilöstöltä että vapaaehtoisten workshop-ryhmältä. Voimakkaalla priorisoinnilla näkemykset on yhdessä keitetty kokoon yhdelle sivulle. Missio ja visio on yksinkertaistettu purposeen, joka on suuri tehtävämme asiakkaalle. 2-4 fokusaluetta on valittu ja kullekin tunnistettu muutama läpimurtotavoite. OnePagerin hyöty tulee siitä, että se pakottaa valintoihin, priorisoimaan tekemiset yksinkertaistamiseen. Kun tehdään yhdessä, implementointi alkaa heti, ei tarvita jalkauttamista. Tee OnePagerin ja nauti sen voimasta. Laita strategia tulille.